sekin. Että siitä on yksi valtava rakennus. Usein kun ajatellaan kestävää kehitystä ja virkeyttä, niin ajatellaan sitä, että se on mahdollisesti kestävää etelävyhteisiä rakennettavaa omavarasta omakotitaloa. Sehän on tietysti totta, että jos rakentaa tuonne peiskolle etelävyhteisen maailman toivon omakotitaloa ja tekee töitä vaan siellä, eikä liiku paljon mihinkään, niin se on vähän ekologista. Mutta jos joka tulee harvaa tuolla töitä päivittää Tampereen, niin se ei enää ole ekologista. Mä lainaan tässä Annoverin apulaiskaupungin, jota kävi joku vuosi Helsingin puhuessa tässä. Ja 4 kestävää kaupungissa tullut eilen. Ensimmäiseksi rakentaminen olemassa rateolaisille. Toiseksi ei uusia suuria kauppakeskuksia kaupungin ulkopuolella, vaan lähikauppaa ja keskustan kehittämistä. Kolmanneksi vanhojen teollisuusalueiden budjetista joutuvaiden uudelleenkäyttöä, jota Saksassa keskityt valtiontaloudella Tampereella. Ja neljänneksi ei mitään isoja valtavia asuntokasareja, vaan tietokehittäisempää rakentamista. Suomen kaupunki, että oikeastaan Suomessa on yksi suuri ongelma se, että meillä on tilaa. Jotka ajattelee, että se on hyvä, että meillä on tilaa. Mutta kun meillä on tilaa, niin ei tarvitse sitä säästää. Ja sitten kaupunki rakentelee ja kuinka koskettavaa. Ja tässä on esimerkki siitä, että on satoisia kaupunkeja EU-ssa joku on tutkinut. Ja täällä on asukaskirjoissa asukkaita hehtaarilla. Kauheutta maata kohti, ja se siis koko Tampereen täällä on asemakavalla. Ja sitten niin huomataan, että Tampereella on vajaa 20 asukasta kaavahehtaaria, kun Oslossa ja Malmossa on 40 hehtaaria ja siellä Tukholmassa 80 asukasta nelimetrisesti Tampereella verrattuna. Ja sitten tällä on päästöt henkilöä kohti, jossa Tampereella täällä ylätasolla, vaikka Tampereen Suomen on siinä kohti syvä kaupunki tällä aikaa. Korjuutulla on paljon ylempänä sattunut korjuudesta, kyllä tämä meidän Porin iso hiilivoimalla tässä tilanteessa. Onko tuossa toi Teisko mukana tuossa Tampereen? Ei, siis pinta-alassa ei, tätä on kaava luokka kohti. Asemakalla oikealla. Mulla on semmoinen vanha mittatikku kierto, että Ruotsin ja Norjan kaupungit on 2 kertaa tiiviimpiä, siis 2 kertaa enemmän asukkaita hehtaarilla kuin Suomessa keskeväärin taat. Tämä on määritelmän poistossa ihan samalla. Sitten aika yllättävää se, että meillä on puolet ihmisten kerrostalossa yli Ruotsissa myös. Norjassa on 20% kerrostalossa. Siitä huolimatta siellä on 2 kertaa tiiviimmin taidella kuin Suomessa. Että asuttiin sitä suurivitalossa ja mielestäni kyllä tilalla säästää, jos me halutaan niin rakentaa semmoista jalankulmittaista kaupunkia. Tästä on tietysti kyllä puhuttiin käydä, että on vähän ärsytti toimii Kaalatalon kirjoitus, kun viikko sitten molemmissa. Jos se puhuttiin, että kyllä ihmiset pitää siellä asua sieltä sehän haluaa, kun tämän kaupungin sitten jotenkin pitäisi tiivistää rakennetta. No, Tampereella niin hiilidioksidista 20% hiilidioksidipäästöistä ja lämmityspästöistä. Lämmityshän meillä on sillä lailla hyvä, että se on tämä kaukolämmitys, jota nyt niin vähän arvostellaan monopolilämmitystä. Mutta kuitenkin etuhan on siinä, että siitä vaan tehdään sähköä sikäli vaikka ekologista. Tavallaan Tampereen lämmitetään sähkötuotannon tämmöisellä vajaa niin kuin hukkalämmöllä ja pienemmällä. No Tampereen tullaan niin Tampereella oli roudikoita 50-luvulla ja silloin teollisuusparkki ratoja ja sen takia Tampereen on pitkään perustunut siihen, että rateilla varataan teollisuuden kasvamiselle. Joo, tämmöistä ratkaisusta Helsingissä laitettiin, niin on vähän hankalaa ja muuttaa ne teollisuuskautta toiseen käyttöön tehdessä. No, mullakin on hirveän sellainen ambivalentti suhtautuminen autolla, että
on käytetty, vaikka nyt on kohtuus hyvä elättää rahaa tässä, mutta käyttänyt vaikka semmoisia Audi A5 tässä. Mutta mä käytän sitä vaikka häkkimatkoille kaupungissa joku suoraan pääsäännössä. Ja voi sanoa, että itse Ferrari, jos olisi vielä enemmän rahaa, mutta en kyllä hirveästi äijälisi. Auto on erinomainen väline silloin, kun kulkeutuu vähän ja tilaa on. Mutta kaupungeissa on niukasti tilaa ja paljon joukkoja, ja kaupungissa tarvitaan joukkoja. Joku ajattelee, että sähköauto ratkaisee nämä ongelmat, mitä autosta on, mutta se on täytettyä kaupungissa. Suurimman on se, että auto tarvitsee hirveästi tilaa. Se tarvitsee parkkipaikat keskustassa, kaupassa ja paikalla kotona. Ja sitten se vaatii hirveälle, ei tehdä liikenneluokkaksi. Tässä on nyt. Raideliikennekin maksaa. Ja moottorikelkka on jonoksi. Tuossa on kuvassa, että on pitkä, niin on usein soviksena puolessa kehällä ja entisellä Turun tiellä. Ja vielä tilaa on 500 metriä, eli 25 keskustakaupunkin korttia. Yksi viikko. Ja tuossa se riippumainen samassa mittakaavassa, että on Pyttälänpää. Kummassa te kävette kävitte mieleen. Muuten kuin autolla. No, tässä on sitten esimerkiksi niistä liikenneneuvoalueista, ja pääkäytöllä varsin aika laaja. Periaatteessa asuntoja ei saisi olla kuin 5 tällaisilla alueilla. No, tässä on sitten tuo Kyttälän idealla Kyttälä, mikä on se samassa mittakaavassa, mikä on se vielä tilaa pysäköintialueelle. No, on se Kyttälän salassa, mikä on kaudessa tuolla ideaparkista. Ihmiset neuvottelemme aika paljon tekemään keskustan kehittämisen kanssa ja pitäisi vieläkin tehdä vähän konsultilla sitä töitä. Niin kuin mainostaa sitä, että mä olen organisoimassa keskustan yrittäjien, kiinteistöomistajien ja kaupungin yhteistyötä keskustan kehittämiseksi. Sitten on yleisötilaisuus maanantaina 29. marraskuuta autostosalissa. Tervetuloa. Siellä esitellään se, että tämä yhteistyö tulisi organisoida ehdotus siitä. Ja sinne kutsutaan lähinnä kaikki ne yrittäjät, jotka sai tämmöisen kyselykaavakkeen viime kesänä. Minusta muutama 100 keskustan yrittäjää. Ja sitten kutsuminen varmaan tammikuussa yrittäjien jäseniä myös ja kiinteistöomistajia. Mutta jos et ole saanut kutsua, niin saatte silti tulla autostosalissa. Tuo 18.89. marraskuuta. Se 2 viikon kuluttua. No, tämä keskustan kehittämiseen liittyy se, että kaupunki tekee hirveän paljon erilaisia hankkeita, että nyt ei täytyy tekstiä tätä näkyä. Mun on ihan, mutta täällä on kaiken maailman tätä pihankatua, mitä kaupunki tuo. Liikennesuunnittelua on edellyttävää kehittämistä, Tammerkosken rajoittelun kehittämistä ja mitä vaan yhteistyötä tulevaisuudessa, mitä tapoilla opettaa, mikä laada puhdistamon käyttö, rakentaminen ja Tammelan täydentäminen. Eli kauan hirveän tästä projektia kohdalla. Sen lisäksi tarvitaan tätä yhteistyötä keskustan kiinteistöllisten yrittäjien kanssa. Alueelliset teolliset kauppakamaria ja Tammerkosken yrittäjiä ja Tampereen tunnetusta järjestäjäkin tapahtumia. Mutta tuo yhteistyö tämä laatikko tai ympyrä, se pitäisi olla käyntiin. Ja sitä pieni työryhmä miettii ja se tulosti pitää päästä 2 viikon tuolla. Nimittäin enemmän valmistelin sitä keskustan kehittämissuunnitelmaa, jossa kutsuttiin strategiseksi yleistä valvonnaksi. Se tulee nähtävä varmaan lähiaikoina.
Ja siinä on esillä nämä hänen kanonisen pari korttelien kehittäminen. Sitten niin mustia pampuloita on lisärakennusta Rähinän kauppakeskusta. Tämä Tampereen keskusareena Jalkaren rakentaminen täällä Rapahdessa, Värisosassia ja sitten Amorin ja Kesänokien Tammelan täydysrakentaminen. Ja uusi asuntola tulee joskus tänne Rantatampelaan ja sitten jos pitkä tunneli tehdään, tuolla Mustasalaksi tuossa tilarakentaa joku asunto. Ja Lovion keskus on tuolla ja sitten ollaan mielessä ja sitten tulee Telkussassakin saattaa tuolla tilaa. Se on meidän korkeuskaljaajatuksessa täällä asumisen lisääminen. Tai yksi mitä ihmiset yleensä ymmärrää se, että jos ei tänne raketa mitään lisää, niin asukasluku koko ajan vähenee. Koska ihmiset valitettavasti asuu entistä väljemmin, kun on vaurastutaan. Ja että semmoisessa asunnossa, jos en asu 5 hengen perheellä, niin nyt siellä asuu 2 henkeä ehkä. Tuolla on hirveän hyvä tämä Amorin työläiskorttelimuseo, joka osoittaa sitä, miten 4 seuraavassa keittiössä 100 vuotta sitten asui 25 henkeä, 4 perhettä, joita valmivuokralainen. Ja Ympäri-Espanjassa keittiössä asuu 3 henkeä, jossakin tapauksessa vain 1 leski yksinään. Kun se leski yksinään kuolee, niin siinä enää muuta kuin 3 henkeä, 4 henkeä. Ja tämä on ympärillä kehityksen kaikkea. Niin toinen semmoinen kuva, tässä esityksessä ei ole, mutta tuolla alueella tässä kuvassa suunnilleen on Tampereen keskustalossa. Niin, asui vuonna 1933 000 ihmistä taisi yksikäyksissä puutalossa. Vuonna 2008 siellä alueella asui 34 000 ihmistä suunnilleen. Eli saman verran, rakennettu tilalle 6-kerroksiset kerrostalot. Ja kun Filleeseen ja Tampereen rakentaminen, niin 4 keskusta asukasluku yhteen. Ja poistaa se välityskasvu oman vähennyksen, kumoaa sen samalla kuin rakentaminen. Hyvin yleinen keski-eurooppalainen suunnitteluperiaate on tämmöinen lohkoperiaate. Keskusta läpi ei joukolla pääse, keskusta on kehätä ympäröi. Ja joka lohkoon päässä autolla sisään läpi. Joukkoliike usein kulkee vanhaa pääkatua läpi. Mutta että periaatteessa Tampereen perittää hyvin, mutta kaikki tajuvat tätä kuvaa, miten se Tampereen piirretty. Ja periaatteessa tämä on nyt semmoinen, että kaupunki tähän pyrkii ja toteutetaan. Itse asiassa meidän suunnittelujohtaja teki